Seuraavaksi tutustumme dian erilaisiin rakenteisiin. Rakenteita päästään muuttamaan täältä oikean sarakkeen näkymästä kohdasta asettelu. Täältä valitaan esimerkiksi otsikkodialle sopiva rakenne, keskitetty teksti. Lisätään sille otsikko. Näin meillä on otsikkodia valmis. Lisätään täältä vasemmasta näkymästä uusi dia. Ja se dia voisi olla vaikka tällainen otsikko 1 keskeltä jaettu sarake. Eli ikään kuin tämä perustyyli, mutta vaan jaettu tämä tekstikenttä kahtia. Lisäksi aika yleinen diatyyppi on tällainen, jaettu tämä tekstikenttä kahtia pystysuunnassa. Ja myös monimutkaisempia, esimerkiksi tämmöinen 6 erillistä tekstikenttää sisältävä dia, näitä harvemmin ehkä näkee.